Ja sitten yksi asia vielä, mikä mennessä unohtua, on se, että jos huomaatte, niin tässä on 7 henkilöä, yksi puuttuu, eli SDP:n Pia Elo ilmoitti tässä ihan viime metreillä, että hän ei päässyt tulemaan, kun hänen äänensä on mennyt eikä kerännyt järjestää tuota itselleen sijaista, niin sen takia demarit puuttuu tästä, että se ei ole sen kummallisempi kannanotto. Mutta nyt aloitetaan. Ja ensimmäisen kysymyksen ja keskusteluaiheen tulee esittämään Jussi Alkua. Joo, kiitos arvon paneelistit ja läsnäolijat. Missä vaiheessa pidetään se lyhyt hissipuhe? Pidetäänkö nyt heti? Heti kättelyssä, joo. Eli oli Jussi Alkua, myyntipäällikkö Oilon Oy:stä. Ja Oilon Oy on kotimainen perheyritys, joka valmistaa polttotekniikkaan liittyviä laitteita, nimenomaan neste- ja kaasumaisten polttoaineiden energiatehokkuuksiin ja päästöihin liittyviä laitteita sekä sitten lämpöpumppuja ja lämpöpumpun ympärillä olevia erinäisiä ratkaisuja. Ja itse aiheeseen, mitä haluan teiltä kysyä, on, että kaukolämpö verkon alueella tai yleensä kaupunkialueella on paljon tarjolla hukkaenergiaa, mitä pystytään hyödyntämään esimerkiksi lämpöpumpuilla. Ja tuossa alustavassa esittelyssä tulikin jo esille melko hyvin asioita, mikä ensimmäinen kysymys mulla oli teille laitettu, eli että miten tällä hetkellä Turussa on hyödynnetty tätä hukkaenergiaa. Siihen, jos on jotakin täydentävää tämän ensimmäisen esityksen jälkeen, voi mainita, mutta ehkä se toinen kysymys on se oleellisempi. Eli miten tulevaisuudessa saadaan hyödynnettyä paremmin tämmöisiä erilaisia hukkaenergioita tai niin sanottuja hukkaenergioita. Laitoin yhden esimerkin siihen, että onko ratkaisu, voiko se olla esimerkiksi avonainen kaukolämpöjärjestelmä, eli avoin kaukolämpöverkko sitten, että mihin pystyy kukin lämpöenergiaa tarvittaessa siirtämään. No niin, nyt mennään, niin kuin sanoin, tästä kyllä mikrofoni kädellä on, niin sillä on puheoikeus. Ja puheenjohtajalla on tiettyjä erikoisoikeuksia. Kyllä, simpelisti, että avoin verkko, minne niin esimerkiksi taloyhtiöt voi myydä omaa lämpöä, niin kyllä tietenkin. Sitä kautta tämmöinen hyvin kodin arkinen esimerkki, mä oon aina pahaa, jos on tiskannut kotona sua alasta ne lämmintä vettä. Tiedät, että menee viemäristä alasta, se voisi ottaa esimerkiksi siinä paljon lähempänä ilman, että siitä lähtee ne lämmöt niissä pitkissä putkissa ulos. Eli me tarvitaan varsinkin suuriin taloyhtiöihin lämmönvaihtimia, joista voit ottaa viemärivedestä lämmön talteen esimerkiksi sen kautta lämpöverkkoon takaisin. Joo, kiitos. Itse olen tekniikan ammattilainen, enemmän tämän politiikan ja vastaan nyt näillä resursseilla, mitä on käytössä. Mutta esimerkiksi tämä juuri kun Skanssin alueella on rakennettu tätä uusi energiaratkaisu, mihin kuuluu kaksisuuntainen kaukolämpöverkko ilmeisesti on tulossa. Ja sitten siellä on mahdollisuus myydä aurinkokeräimen energiapaalojen tai lämpöpumppujen avulla tuottama ylijäämä lämpö kaukolämpöverkkoon. Niin mun mielestä Skanssin projekti on kokonaisuudessaan erittäin rohkaiseva ja Turku Energia on itsekin maininnut, että se voidaan ihan hyvin ottaa muilla alueilla käyttöön. Niin mun mielestä tämä on niin toiminut tämmöisenä inspiroivana mallina ja mielellään näkisin lisää sen kaltaista kehitystä. Mutta kyllähän Turussa siis jonkin verran tehdään sitä muuallakin, että esimerkiksi itse törmäsin jokin aika sitten ihan netissä tällaiseen yhteen esimerkkiin, mikä oli tuossa keskustassa, oli asunto Oy Jarrumäki jossain tuossa juna-asemalla lähettyvillä, missä oli vaihdettiin kaukolämpö maalämpöön ja lämmön talteenottoon. Ja sitten kiinteistön lämmitysenergiaa lämminkäyttöön tuotettiin lämpöpuilla, jotka keräävät energiaa kiinteistön poistoilmasta ja kallion varatuista energiakaivosta. Niin kyllä niin kuin, tätä tapahtuu koko ajan ja niin kuin, haluaisin sitten nähdä nimenomaan tätä peruskorjauksen yhteydessä tehtävää energiauudistustyötä sitten paljon lisää. Et siinä niinku olemassa olevien rakennusten muuttamisessa on se myös niinku vasemmistoliittopuolueena on kovasti puhunut tästä peruskorjaamisen yhteydessä tapahtuvasta työstä. Mutta tosiaan tällaisia Skanssin kaltaisia, tämä fiksu kaupunkiohjelma on ilmeisesti muutenkin
hyvä juttu. Niin tällaisia asioita haluaisin nähdä kyllä lisää. Joo. Turun alueella on hirvittävän paljon vanhaa putkistoa ja se näkyy, jos olette huomannut talvella, niin näkyy hyvin tarkkaan, missä kaukolämpöputket kulkee. Eli vaikka oli 20 astetta pakkasta ja pitäisi olla lunta maassa, niin näiden putkien kohdalla vihertää raikkaasti nurmi. Tämä on yksi tekijä, joka vaatii aikaa. Pikkuhiljaa sitä voidaan parantaa, että näitä putkistoja korjataan, niiden eristäminen voidaan hoitaa kuntoon. Sama asia pätee myöskin taloyhtiöihin. Taloyhtiöt on hyvin pitkälti lähiöiden osalta 70-luvulla rakennettuja, 80-luvulla rakennettuja, huonosti rakennettuja, ja niiden energiatehokkuus, talous on erinomaisen huono. Mutta tämä vie aikansa, se ei ole ihan hetken asia näitä saada kuntoon. Joo, jos katsotaan tätä kaukolämpöjärjestelmää, yksi haaste tietysti yleensä näissä, kun pitäisi saada lämpöpumppuja toimimaan, on se, että todettiin jo, että vesi on liian kuumaa yleensä kaukolämpöverkostoissa ja sitten Skanssin alueen saatiin se vähän alhaisemmaksi sen takia, että muuten nämä lämpöpumput ei toimi riittävän tehokkaasti. Ja se on, ehkä voisi miettiä jopa niin, että miksei, mä en ole laskenut läpi, että muuttaisi koko järjestelmä niin, että se olisi alhaisempi. Että se mahdollistaa myöskin, että joka paikassa tuottaisi lämpöpumpuilla tätä energiaa. Esimerkiksi mulla on edessä tällainen paperi Kööpenhaminasta, tehdään vähän samantyyppisiä selvityksiä, missä katsotaan, miten lämpöpumpuissa Kööpenhamina saisi aikaiseksi energiaa. Siinä mainitaan tätä merivesi, jätevesi ja juomavesi lähteinä. Siinä lasketaan, mitä niistä saisi sitten lämpöä Kööpenhaminan järjestelmään. Mutta siinä sanottiin just, että jos päästään alhaisempaan yleisen verkkolämpötilaan, niin se on paljon sit mahdollisempaa rakentaa tätä järjestelmää. Mutta yleensä sitten niin kun yleensä lämpöpumppujärjestelmässä vähän haaste on tietysti Suomessa se, että silloin kun on 0 astetta noin suurin piirtein mikä tahansa lämmitysjärjestelmä toimii, jos on -20, niin sitten tarvitaan todellakin jokin tällainen suurempi lämpölähde. Ja miten se sitten ratkaista järkevällä tavalla jatkossa, niin nyt sen Antarin rakenteella oleva laitos, niin sehän ratkaisee sitä ongelmaa tällä hetkellä, mutta pitkällä tähtäimellä ehkä muitakin ratkaisuja siinä, kun todellakin on kylmää. Mutta kyllä, lämpöpumput. Ja sitten yksi asia, mikä pitäisi myöskin, että tietysti nämä sisäilma-asiat, niin ei saa mennä siihen, että sisäilma ei vaihdeta, sen takia halutaan säästää lämpöä. Ja silloin tietysti poistoilma, lämpöpumput voisi olla niin kuin myöskin isossa mittakaavassa, isossa rakennuksessa, ihan toisessa tai paremmassa käytössä kuin nykyään. Että saadaan sitten myöskin raikasta, hyvälaatuista ilmaa sisätiloihin. Joo, pidän kaikkein tärkeimpänä, että tässä yritettäisiin ajatella suhteellisen isosti. Eli tämä Skanssin hanke, niin se on mun mielestä se niin kuin oikein koko luokka, missä tämmöisiä uusia asioita pitää pilotoida, koska siinä jokaisessa näistä niin kuin lähienergialähteistä on omat ongelmansa, mutta jos on tarpeen suuri kokonaisuus, niin sitten nämä pystyy kompensoimaan toisensa puutteita. Esimerkiksi just tämä tallilämmön ongelma. Ja mun nähdäkseni on tärkeää, että kun uusia tapoja rakennetaan tai peruskorjataan, niin tehdään maksimaalisen hyvillä normeilla. Mutta jos esimerkiksi Turussa halutaan oikeasti tehdä jotain merkittävää tällä alalla, niin tänne tarvitsisi ehkä 2-3 Skanssi-tyyppistä isoa pilottia lisää, jossa siis otetaan lähtökohtaisesti koko kaupungin osa ja pyritään sen ympärillä rakentamaan sen sijaan, että yritetään kiinteistö kerrallaan. Hakisin sellaista hyvin, jopa tyylisää tutkimuspainotteista lähestymistapaa tähän. Ei sirpaloida asioita sinne tänne, vaan
isoja kokonaisuuksia ja mietitään asiat läpi ja suunnitellaan tutkimusyhteistyössä niin kuin Siemensin tai muiden vastaavien firmojen kanssa. Joo, tässä tuli aika hyvin käsiteltyä tätä avoimen verkkoon siirtymistä tuonne materiaalien parantamista lämpötehokkuutta rakennuksissa ja putkissa sun muissa. Tietysti pitää muistaa, että nämä on todella isoja investointeja, että näin ei tule milloinkaan hetkessä tapahtumaan, vaan valitettavasti pakko tehdä. Sitten mä ajattelin, että siinä vaiheessa pikkuhiljaa siirryttäisiin siihen, että entistä ajankin tuotetaan sitä lämpöä sille, paikallisesti, niin sekin varmaan tulee pikkuhiljaa parantamaan sitä tehokkuutta tässä järjestelmässä. Sitä hukkalämpöä sitten ei tule niin paljon, kun se tuotetaan just sille lähiölle siellä paikalla se lämpö. Joo, tosi hyviä ideoita ja kokeiluja ja häpeettelyjä on toki ollut ja niillä saadaan jotain prosentteja, mutta tällä hetkellä lämpöpumpuilla, maalämpöpumpuilla, postilmalämpöpumpuilla kerrostaloista voidaan sitä energiamäärää puolittaa, mikä on sitten taas huomattavasti merkittävämpi osa. Ja toki nämä just nämä skanssit ja myllyt ja muut tämmöiset isot ostoskeskukset, niin kuin sitten tietysti tuossa keskustassakin on, niin niissä on mahdollisuutta kokeilla erilaisia, mutta tänä päivänä on jo pitkään ollut ratkaisuja, millä pystytään näitä energiamääriä puolittamaan, niin niitä vaan hyödynnetään enemmän näissä kerrostaloissa ja isoissa kiinteistöissä, niin niillä päästään todellisiin tuloksiin ja sitten näitä kaikennäköisiä kokeiluita ja muita, niin niitä voidaan toki aina sitten tehdä ja kokeilla, mutta katse palloa ja näihin isoihin toiminnassa oleviin ratkaisuihin, niin niihin enemmän kiinnittää huomioon, niin hyvää tulee. Joo, kiitoksia. Ja nyt tässä hienosti tämä keskustelu niin kun meni jo sillä osastolla, että tosiaan tämä niin kun lämmitys ja se kokoluokka on niin kun se, mistä niin kun pitää puuttua, koska Turunkin tavoitteena on kuitenkin olla vähän yli 20 vuodessa niin hiilineutraali. Ja siinä on aika paljon tekemistä ja se mittaisuuden on myöskin, että siinä ei kovin paljon pidä odottaa. Nythän niin tämä tilaisuuden yksi tavoite on se, että me saadaan niin nostettua sitä, että niin kunnat on myös hyvin merkittävä toimija tässä energia-asioissa. Niin nyt seuraavaksi varmaan voisi keskustella vielä tästä samasta aiheesta sen verran, että ollaan tässä kanssa saanut huomiota mukavasti silloin, kun se julkistettiin. No sehän on varmaan niin, että sehän on joku 2000 asukkaan asuinalue, joka on rahoitettu vasten rakentamista. Mutta nythän pitäisi saada tämä muu Turku kanssa siihen mukaan. Ja aikaahan ei pidä niinku tuhlata. Niin onko niin, että että me saadaan myös hyödynnetty tämä ajatettu tuo lämpötuotanto esimerkiksi lämpöpumpuilla. Niin onko se sun teidän mielestä, niin se on jotain, mitä kunnanvaltuutettujen olisi niinku syytä lähteä niinku edesajamaan, että näin tulisi tapahtumaan. Koska nythän se on vähän nihkeetä, jos mennään sitten takaisinpäin siitä. Joo. Se on pääosin nämä taloyhtiöt ja muut on tietysti ne, mitkä tekee ne ratkaisut, mutta kunnallispolitiikassa tietysti voidaan edesauttaa sitä, ettei ruveta ainakaan jarruttamaan, niin kuin esimerkiksi Helsingissä on sitten tehty sellaisia ratkaisuja, että siellä on jonkin verran jopa jarrutettu sitä kehitystä eteenpäin, eli tietysti kannustaa ja miettiä, millaisia kannustimia voidaan tehdä siihen, tiedottaa enemmän, olla avuksi siinä, että päästään näitä ratkaisuja tekemään. Se, että näitä hankkeita ja kohteita on Turussa jo monia, niin sitä vaan sitten enemmän vaan tuulta purjeisiin. Joo, kerran Turussa keskitetty energiaratkaisu Turku Energian myötä on, niin kyllä se niin pakostakin antaa sen roolin tuonne kuntapäättäjille, että siihen pitää sitä kautta puuttua. Yksityinen sektori sitten tehty muuten kantaa vastuunsa, mutta kyllä sitä asiaa pitää ja kunnanvaltuusto pitää esillä. Okay. Kunnanvaltuuston tehtävä tässä asiassa oikeastaan lähinnä pysyä pois tieltä ja olla tekemättä esteitä asialle. Että hyvin vähän ehkä on varsinkaan mitään tukiaisia tähän hommaan. Tuskin kannattaa lähteä kyselemään valtuustolta, mutta tällaista niin kun esteen purkamista kyllä pystytään tekemään. No, kaavoitus ja rakennusluvat kuuluu myöskin kunnan tehtäviin ja tietysti se, mikä voisi helposti tehdä, että sanotaan näin, että rakennus
Tämä toimisto niin auttaa esimerkiksi energiaselvityksen teossa ihan ilmaiseksi ja myöskin rakennusluvat esimerkiksi, mitkä liittyy energiamuotojen tehostamiseen, olisi myöskin hintalappu 0 euroa, niin kyllä se pikkainen kannustin tähän varmasti olisi. Joo, tässä muutaman kerran puhuttu Naantalin voimalaitoksesta aika hyvään positiiviseen sävyyn, niin korjataan muutama perusseikka. Ensinnäkin Naantalin voimaa tulee polttamaan ainakin ensi alkuun noin 50% kivihiiltä, jota tuotaan Puolasta tai jopa Kiinasta saakka. Sen lisäksi siellä tullaan polttamaan turvetta. Ja sitten energiapuuta, jota tuodaan hyvinkin pitkien matkojen päästä. Tämä on siis ihan eri asia kuin esimerkiksi nykyisin Varissuolla toimiva lähiön lämpövoimalaitos, jonne tuodaan läheltä energiapuuta pienten kuljetuskustannusten myötä. Samaa pyritään Runosmäessä, että tämmöistä energiapuuta riittää lähellä ihan mainiosti pienille laitoksille, mutta Naantalin kokoisille laitoksille ei. Palataan muihin asioihin myöhemmin. Joo, mä ymmärsin, että tässä oli enemmän kyse energian talteenotosta ja kaupunginvaltuuston roolista siinä, mutta siis kommentoin kyllä itse, niin kuin itse asiassa taisi jo sanoa, että itse en pidä sitä Naantalin monipolttoainelaitosta millään muotoa hyvänä ratkaisuna, että tosiaan se puolet tulee toimia kivihiilellä aluksi ja sitten se biohake noin isossa mittakaavassa ei ole kestävä ratkaisu. Mutta sitten jos mennään tähän kaupunginvaltuuston rooliin, niin kyllä mä näen, että vaikka tuolla niin kuin muut sanoivat, että tavallaan valtuuston rooli on enemmän olla estämättä näitä juttuja eikä välttämättä sitten niin paljon tukea, niin ehkä totta, mutta toisaalta näen itse nämä asiat sen verran tärkeänä ja erityisesti itse asiassa tällaiset fiksut energiaverkot ja lämmön valteenoton, että mä näkisin kyllä, että kaupunginvaltuuston tehtävä on kaikin voimin tukea sitä kehitystä. Sitten rooli varmaan uusiutuvan energian rakentamisessa on vielä isompi, mitä tulee kaavoituksiin ja lupiin. Ja sitten siinä täytyy myös osata kantaa se vastuu. Mutta tosiaan niin isona ratkaisuna on myös tällaiset älykkäät ratkaisut, että kyllä meidän täytyy valtuustossa, sanoin meidän, olen itse ilmeisesti aika optimisti tässä nyt, mutta kuka siellä sitten istuukin siellä valtuustossa, niin kyllä se on tärkeää. Edistää kaikki voimin myös fiksuja verkkoja. Kiitos. Mä oon vähän puolessa välissä, kun tullaan tuohon poissa tieltä ja tuetaanko. Et enemmänkin, että ollaan poissa yritysten tieltä siinä mielessä, kun halutaan kokeilla niin uusia innovatiivisia pilottiratkaisuja. Mutta sitten kumminkin tuetaan kaavoituksen kautta, että jos halutaan tehdä pitää muutosrakentamista, joka parantaa lämmön talteenottoa, niin pitää näyttää peukkoa ylös eikä sanoa ei. Sitten taas kun mennään, että laitetaan rahallisesti suoraan tukea, niin sitten voi tietty tuoda suoria markkinahäiriöitäkin siinä mielessä, että joku tietty tekniikka, mikä sitten esimerkiksi 5 vuoden päästä olisi kehittynyt paremmin, jos jättää yhteen tekniikkaan. Niin mä näytän sitten yritysten kilpailijoiden ratkaisujen kanssa keskenään, että päästään aina siihen parhaimpaan mahdolliseen ja tehokkaaseen lopputulokseen. All right. Kiitoksia.